Tervetuloa Jomo TV:n pariin. Niin täältä Kerupistadionilta löytyy Joensuumalan pelijohtaja Mikko Korhonen. Ja lähdetään Mikko siitä liikkeelle, että kysellään miehen kuulumiset ja miten tämä korona-arki on Mikolla tuolla Kajaanissa mennyt. No kiitos kysymästä. Etäkoulun kouluavustajana ja keittäjänä ja totta kai tämmöistä omaa valmentajatatsia yritetty pitää päällä ja pelejä vähän seurailtu ja omaa kuntoa ja liikkumista kanssa vähän lisätty nyt kun on ja luettukin, mutta ylipäänsä se, että jollain tavalla pyritty tämä vapautunut aika käyttämään mahdollisimman hyödyksi ihan niin kuin ammatillisesta, mutta myös ihan oma niin kuin ihmisyyden näkökulmasta. Tänään juuri tuli tuo Pesäpalloliiton tiedot, että heinäkuun alkuun se menee nyt se aloittaminen, jos yleensä aloitellaan, niin miten tämä tämmöinen tieto muuttaa sitten Joman kuvioita ja Korhosen kuvioita? No tietysti se on hyvä, että koko ajan niin kuin varmaan rupeaa konkretisoitumaan, että milloin se aloitus tulee ja siihen tässä koko ajan niin kuin ollaan joukkueena valmistauduttu, että kausi alkaa ja sitten kun se alkaa, niin ollaan valmiita ja pyritään näissä olosuhteissa, mitä tässä nyt on ollut ja rajoitteita, niin siitä huolimatta pitämään semmoista yleisestä urheilullisuudesta ja semmoista kiinni, että ollaan ainakin valmiita sitten kun luvat on joukkueena harjoitella ja joukkueena toimia. Tietysti tilanne on uusi meille kaikille ja myös sinulle, mutta millaista tämä on ollut tämä arki valmentaa pelaajia, joita et näe, ja niin millainen kokemus se on ollut tähän asti? No joo, onhan se ollut tietysti uudenlainen juttu ja välillä on ollut sellainen tunne, että pitäisi päästä niin kuin auttamaan pelaajia ja jossain vaiheessa mietitty, että pitäisikö jonkinlaisen pienryhmä treenejä järjestää, mutta sitten kuitenkin se järki menee sen tunteen edelle siinä, että toimitaan varmasti oikein ja nyt ei ole silleen oikea paikka ja aika niin kuin tavoitella kilpailuetua menemällä siellä puoliharmaalla alueella. Että se, että on meillä ollut tuolla niin kuin etäkokouksia ja omassa viestikanavaryhmässä niin erilaisia tehtäviä, missä on vähän sitä joukkuepulssia saatettua pidettyä yllä, että kun jossain vaiheessa kun päästään joukkueena toimimaan, niin meillä on sitä semmoista yhteistä pohjaa siitä, että mielenkiintoista haastavaa varmasti niin omalla tavalla tämäkin myös valmistaa sitten kaikkeen tulevaan, mitä edessä onkaan. Näin toivotaan. Otetaan tähän loppuun Kerupistadionilla käymässä, niin kyllä se semmoinen homma, että kyllähän näihin puitteisiin varmaan mieli tekisi pelaamaan ja mahdollisimman pian. No joo, nyt tässä on ollut 2 päivää käymässä ja vaikka ei toiminta ole käynnissä tässä, kun on pyöriskellyt ja aikomus on niin kuin viikoittakin tässä käyvä, että se, että vaikka nyt ei tosiaan toiminta vielä päällä, mutta kun täällä saa olla ja hengittää ja nähdä kuitenkin joukkueen ihmisiä ja kaupungin ihmisiä, niin sekin omalla tavallaan valmistaa, että kyllä se on niin kuin mukava on niin kuin pyöriskellä ja tosiaan ensimmäisen kerran niin kuin tältä kentän tasalta tätä stadionita katselee, niin uusi kokemus tämäkin. Kiitos Mikko Korhonen ja pysytään terveenä. Näin me tehdään kaikki.